No niin, annapala. Tätä se on taas Oksaharjun osavuosikatsauksen aika, mutta koska nyt on vierähtänyt kokonainen vuosi, niin nyt onkin Oksaharjun vuosikatsaus. Näin on, kyllä. Jos lähdetään ihan suoraan asiaan, niin töräytetään tosta noi slaidit päälle ja maailmalla tapahtuu ja sattuu koko ajan, niin lähdetään keskuspankkeista liikkeelle. Lähdetään keskuspankkeista liikkeelle ja tosiaan se, että jos katsotaan reilu vuosi taaksepäin sinne 2018 vikalle kvartaalille lokajoulukuuhun, niin silloinhan markkina tuli alaspäin oikeastaan kertarysäyksellä 15-20% huipuista. Ja se lähtötilanne, missä lähdettiin 2019, niin oli kiikun kaakun, että onko tämä nyt korjausliike vai onko tämä pidempi trendin käännös sitten alaspäin. Ja oikeastaan samoihin aikoihin sitten keskuspankin odotuksissa alkoi tapahtua täyskäännöstä. Eli se, mikä 2018 oli niin kuin vielä perusskenaario, että nyt varsinkin Yhdysvalloissa keskuspankki on koronnostojen linjalla, keskuspankki vähentää elvytystä ja sitä kautta tavallaan viestii talouden olevan hyvässä kunnossa, niin nämä odotukset alkoivat sitten rapistua 2019 aikana, ja kun tultiin kesään alkusyksyyn 2019, niin Yhdysvalloissa keskuspankki pariinkin kertaan laski ohjauskorkoa, ja Euroopassa sitten aloitettiin uudenlainen määrällinen elvytysohjelma. Eli siinä, missä pelättiin vielä vuosi sitten, että nostaako keskuspankit korkotasoaan, vähentää elvytystä, ja osakkeille tulisi jotain vaihtoehtoisia, mielekkäitä sijoituskohteita, niin se pelko on tavallaan hälventynyt ja tilalle on tullut taas se korkoja entistäkin matalammalle painava keskuspankki ja samaan aikaan sitten Euroopassa varsinkin niin myös uusilla toimilla elvyttävä keskuspankki. Eli osittain tämä todella vahva pörssivuosi 2019 perustuu tähän keskuspankkiodotusten täyskäännökseen. Ja jos katsoo ihan niitä indeksitason tuottoja, Helsingin pörssissä osinkoineen yleisindeksi tuotti noin 20%. Yhdysvalloissa S&P 500-indeksi tuotti yli 30% osinkoineen, mutta sitten taas tuloskasvu sekä Helsingissä että Yhdysvalloissa niin ei ollut kovin kummoista. Nollan molemmin puolin oikeastaan riippuen, että mitä alaindeksiä tai minkä kokoisia yhtiöitä katsotaan. Että kurssinousu pääosin, jopa valtaosin perustui nimenomaan siihen, että osakkeille vaihtoehtoisia kohteita niin ei nähty niin houkutteleviksi, kun keskuspankit muuttivat politiikkaansa. No tästä päästäänkin hyvin tuohon arvostuskertoimeen, eli nehän on nyt totta kai kohonnut sitä myötä, kun tulokset ei ole kasvanut, mutta pörssikurssit on joka tapauksessa noussut. Näet sitä jotenkin ongelmallisena? No, riskiä se nostaa kyllä, eli tavallaan ihan millä tahansa ajan hetkellä osakekurssi saadaan kertomalla yhtiön osakekohtainen tulos PE-luvulla. Eli tulos per osake kertaa PE-luku on aina osakekurssi. Ja nyt kun nämä tulokset per osake on ne sitten yhtiötasolla tai sitten laajan pörssiindeksin tasolla, niin ne eivät ole kehittyneet niin kuin erityisen hyvin viimeisen vuoden aikana. Ja 20-30% indeksitason kurssinousu, niin siitä suuri osa perustuu siihen, että samasta tuloseurosta maksetaan yhä korkeampi kerroin. Jos se on ollut vuosi sitten se kerroin 17, niin nyt se on 20 ja 22 välillä. Ja totta kai, jos miettii PE-kerrointa, niin eihän sillä ole mitään niin kuin teoreettista maksimia, mutta kyllä kun katsoo pitkän aikavälin PE-lukuja, niin nyt ollaan taas selvästi historiallista keskiarvoa korkeammalla. Et riski on siinä mielessä kohonnut. Jos mietitään pessimistin skenaariota, että PE-luvut lähtisivät alaspäin ja talous taantuisi ja tulokset tulisivat alaspäin, niin siinä on oikeastaan kaksi vipuvaikutusta sijoittajalle. Tuloksen lasku ja PE-luvun lasku. Eli pelkästään se, että tuleeko taantuma ja hiipuuko kurssitaso, niin se tavallaan tulosten taantuma ei välttämättä ole samansuuruinen kuin kurssitaantuma, koska PE-luvut on lähtökohdiltaan niin korkeat. Mutta tosiaan, minkä aiemmin sanoin, että keskuspankin odotukset ovat kääntyneet, niin on vaikea nähdä, että se PE-lukujen tavallaan palautuminen sinne alemmalle historialliselle keskiarvolle olisi ihan tämän alkaneen vuoden 2020kään juttu. Okei, no mitä sitten tämä kauppasota? Sehän on kohta jo vuoden päivät jyllännyt tässä, eikä vieläkään tunnu sopimusta tulevan, mutta ilmeisesti tässä oli joku tilaisuus, missä USA ja Kiina oli istunut alas ja päättänyt ainakin jotain. Joo, jonkinlainen välirauha on saatu. Ehkä markkinoille se viesti tästä välirauhan sopimuksesta on se, että uusia kierroksia kauppasotaan ei nyt lyhyellä aikavälillä lisätä.
Ja jos katsotaan vaikka makrotalouden lukuja, niin maailmantalous on edelleen kohtuullisessa vedossa. Yhdysvalloissa työttömyys on monivuotisessa jopa lähellä kaikkien aikojen niin kuin matalinta tasoa. Talouskasvu vetää hyvin, pörssi on kaikkien aikojen huipussa. Et se pelko, mikä kauppasodassa on ollut, on se, että se tarttuisi sitten reaalitalouteen ja yritysten investointipäätöksiin ja sekoittaisi ikään kuin maailmankaupan. Niin ehkä tämä välirauhan sopimus, joka nyt on saatu, niin luo jonkinlaista vähintään tilapäistä turvallisuuden tunnetta markkinoille, että tässä ei mitään akuuttia yllätystä hetkeen ole tulossa, mutta se, että Yhdysvalloissa on vaalivuosi tänä vuonna, eli markkinat alkaa varmasti hinnoitella, että mikä on todennäköisyys, että Trump saa jatkokauden. Ehkä myös hinnoittelu liittyy siihen, kuka tulee Trumpia vastaan sitten vaaleissa ja miten Trumpin voiton todennäköisyys käyttäytyy siihen. Ja se, että ratkeako kauppasota sitten ennen vaaleja, ehkä riippuu myös siitä, miltä gallupit näyttää Yhdysvalloissa. Kannattaako Trumpin sopia kauppasota lopullisesti ennen vaalipäivää. Niin kyllä tämä on se teema, mikä myös tänä vuonna 2020 tulee olemaan nimenomaan presidentin vaalivuoteen kytkeytyen, niin markkinoilla teema varmasti monessakin käänteessä. Miten sitten tämä digitalisaatio? Sehän nyt on totta kai tässä jatkunut pitkään, mutta ollaanko tässä otettu jotain uusia kierroksia nyt? No kyllä, jos me katsotaan globaalisti osakemarkkinaa ja maailman arvokkaimpia pörssiyrityksiä, niin siellä on Microsoftin ja Applen tyyppiset firmat. Toki siellä on Facebook, Google tai Googlen emoyhtiö Alphabet, Tencent, Alibaba, Amazon, tämän tyyppisiä, niin kyllä nämä viime vuonna suurena joukkona taas löivät uusia kurssiennätyksiä ja tuottivat vuositasollakin jopa 10%. Ja se digitalisaation voimistuminen oikeastaan johtaa osakesijoittajan osalta siihen, että mikäli sijoittaja ei sijoita indeksiin, vaan tekee yhtiövalintoja, niin se digitaalisen kilpailun asetelma sillä kyseisellä yhtiöllä, jota sijoittaja ostaa, niin se on oikeastaan kaiken A ja O. Että se digitaalisuus ei ole enää niin kuin asioiden sähköistämistä tai viemistä digitaaliseen muotoon, vaan se on pikemminkin liiketoimintamalli, miten yhtiö pystyy digitaalisessa ympäristössä luomaan verkostovaikutuksia yli oman perinteisen toimialan rajansa, miten se pystyy, sanotaan vaikka Amazonin tapauksessa, niin yhdistämään tuotteen valmistajan ja ostajan olematta itse tehdas ja pitämättä itse niin kuin tavallaan kaikkea pääomaa kiinni toiminnassa, vaan miten sä voit alustan kautta sitten digitaalisessa ympäristössä yhdistää toimijoita. Se, mikä tässä on niin kuin suomalaisen sijoittajan kannalta huolestuttavaa, niin eihän meillä Helsingin pörssissä eikä edes Euroopan tasolla niin ole kovin montaa oikeasti globaalisti menestyvää niin kuin digitaalista firmaa. Et jos katsoo maailman 20 arvokkaimman IT-yrityksen joukosta, niin yksi on edes Euroopasta. Et kyllä tämä digitaalinen osaaminen, niin se on Yhdysvaltain puolella hyvin pitkälti ja kaikille tuttu Nokia, niin esimerkkinä tässä kännyköiden ekosysteemissä, niin nimenomaan ekosysteemi ja alustan kautta niin hävisi sitten lopulta muun muassa yhdysvaltalaiselle Applelle. Et kyllä tässä niin kuin sijoittajan kannattaa kansainvälistä hajauttamista miettiä, koska tämä digitalisaatio ei tunne perinteisiä toimialarajoja eikä myöskään maantieteen rajoja. Ja oletettavaa on, että tämä trendi voimistuu sitten lisäten kilpailua myös näillä kotimaan markkinoilla. Eli pelkästään suomalaisiin yhtiöihin sijoittamalla, niin en kokisi olevani turvassa. No vastuullinen sijoittaminen on ollut jo jonkun aikaa nousussa, ja mekin ollaan jouduttu se täppä laittaa tuonne meidän palveluun, että asiakkaat löytää helpommin näitä vastuullisia sijoituskohteita. Niin minkä takia sä oot sen nostanut tähän slaidille, että millä tapaa se vaikuttaa niin kuin yleisesti ottaen maailmanmarkkinoihin? No, oikeastaan tämä niin kuin vuosi 2019 on niin kuin viimeistään osoittanut sen, että vastuullisuus asioissa, niin se ei ole sijoittajalle joko vastuullisuus tai taloudellinen tuotto, vaan se voi olla sekä että. Jos katsotaan vaikka Nestettä, joka on ollut nyt tammikuussa osakesäästötileillä kilpailemassa meidän suomalaisasiakkaiden niin kuin ostetuimman osakkeen tittelistä, ja samoin oli sitten joulukuussa vielä arvo-osuustilin maailmassa, niin kyllä sijoittajat ovat löytäneet sen tyyppisiä yhtiöitä, jotka pystyvät luomaan taloudellista tuottoa pääomille, mutta samaan aikaan omalla strategiallaan sitten vaikuttaa positiivisesti yhteiskuntaan ja ympäristöön. Ja jos katsoo sitten myös niin kuin yhtiöiden tasolla, että miten yhtiöt rahoittavat toimintaansa, niin esimerkkinä myös samainen Neste ja Kesko, niin tuossa loka-joulukuussa Q4 nostivat muun muassa itselleen semmoisia lainoja, joiden korko on sidottu hiilijalanjäljen tai ympäristövaikutuksen kehitykseen. Eli se, että jos sijoittaja ei huomioi sitä, miten yhtiön vastuullisuusasia vaikkapa hyvän hallinnon sosiaalisen suhteen ja erityisesti ympäristön ja hiilijalanjäljen osalta niin kuin etenee, niin
siinä voi jäädä pahaan paitsioon ja samaan aikaan, kuten sanoit, meilläkin vastuullisesta sijoittamisesta yhä useampi on kiinnostunut tällä Nordnetin asiakaskunnassa, niin pääomavirtoja sitten valuu entistä enemmän niihin yrityksiin ja sijoituskohteisiin, jotka koetaan vastuullisiksi ja jotka pystyvät osoittamaan sen vastuullisuuden käytännössä. Ja täällä on taas suora kytkös siihen, miten PE-luvut vaikkapa kehittyvät. Eli ei pelkästään se, että miten yhtiöt absoluuttisesti kasvattavat tulostaan, vaan kuinka arvokkaaksi ne tulokset koetaan. Se, että mitä pidemmällä yhtiö on vastuullisuuden niin kuin tavallaan tekemisessä, niin sitä luotettavammaksi sijoittajat yhtiön kokevat ja tavallaan matalamman riskin kohteeksi, jolloin PE-luku voi nousta. Viime keväänähän me juhlittiin täälläkin sun kanssa ennätysmäistä osinkokevättä, oli 14 miljardia euroa jaossa. Ja nyt siellä oli Sampo ja Nordea viime vuonna leikkasi osinkoa ja Nokiakin lopetti osingon maksamisen. Ne varmasti vaikuttaa aika isosti tuohon tämän kevään osinkopottiin. Joo, kyllä. Ja tavallaan täsmennyksenä tähän, että viime vuoden puolella Sampo ja Nordea ilmoittivat leikkaavansa todennäköisesti nyt vuonna 2020 maksamansa osinkoa. Vielä viime vuonna he molemmat maksoivat vielä tukevia osinkoja. Nokia tosiaan laittoi tilapäisesti kvartaaliosingon maksun kokonaan jäihin. Ja kun mietitään, että Nordea ja Sampo tulee todennäköisesti laskemaan tänä 2020 keväänä osakekohtaista osinkoa viime vuoteen, ja Nokia toistaiseksi ei maksa lainkaan, niin kyse on niin suuresta yrityskolmikosta, että kyllä Helsingin pörssissä voidaan visioida, että perusskenaariossa se osinkohuippu on tässä suhdannesyklissä ohitettu. Myös viime vuonna osa yhtiöistä jakoi myös osinkoa osakkeina, vaikkapa Sampo jakoi omistamiaan Nordean osakkeita osinkoina, niin jos myös nämä osakeosingot laskee käteisosinkojen päälle, niin kyllä tämä osinkohuipun ohittaminen on niin kuin varsin ilmeistä, mutta ei sen tarvitse sijoittajalle tarkoittaa sitä, että nyt pitäisi niin kuin osakkeet kipata suoraan laitaan, vaan tässä yhtiön valinta korostuu. Ei niinkään, että pitäisi merkittävästi keskittää, vaan tavallaan tämä on myös muistutus siitä, että pitää hajauttaa omistuksia. Eli niillä sijoittajilla, joilla on vaikkapa pelkästään Nordea, Sampoa, Nokiaa, niin heillähän se salkun osinkovirran niin kuin suhteellinen lasku voi olla jopa 10% tulevana keväänä verrattuna viime kevääseen. Mutta se, että Helsingin pörssissä yhtiöiden niin kuin nuppilukumäärällä mitattuna, niin voi olla, että suuri osa yhtiöistä pitää osinkonsa ennallaan tai kasvattaa. Eli hajautus siinä mielessä, että ei sitten pelkästään parilla kolmella osakkeella lähde tulevaan osinkokauteen. Että tietyllä hajautuksella niin voidaan kyllä sen oman salkun osinkokehitys pitää varsin hyvänä. No nythän tuli totta kai tämä osakesäästötili, että nyt vaikka täällä oli tämä kolmikko, jotka leikkasi tai poisti osingon kokonaan, niin osakesäästötilillä kumminkin saa verotta nyt sitten näistä osinkoa, joista kumminkin saa ihan hyviäkin osinkotuottoja, niin se varmaan vaikuttaa kumminkin vähän vielä. Niin, no jos miettii sen, että 2019 vuonna saadut osingot, niin niistä lähtökohtaisesti ennakonpidätys on tehty. Mm. Eli se brutto-osinko, minkä yhtiö on maksanut, niin sijoittaja saa vähemmän tililleen nettona. Niin vaikka se osinkotaso per osake hieman laskisikin, niin voi olla, että nyt osakesäästötilin sisällä, niin kun se sijoittajan brutto on osakesäästötilillä netto myös, tavallaan jos sijoittaja uudelleen sijoittaa tilin sisällä saamansa osingot, niin tästä näkökulmasta sijoittajalla voi sitten uuden tilimallin sisällä olla enemmän osinkoja uudelleen sijoitettaviksi sitten uusiin kohteisiin. Et tässä on tämmöinen tietynlainen laskuvarjo-ominaisuus olemassa. Jos sä haluat lukea lisää osakesäästötilistä, niin linkkihän löytyy totta kai tuosta videon alta. Ja kiitos Jukka taas haastattelusta. Katsotaan taas kvartaali eteenpäin ja tehdään uutta osavuosikatsausta. Silloin olemme viisaampia, kyllä. Ja hei, jos sä tykkäsit videoista, muista jättää se peukku. Tiedetään jatkaa näitä. Tilaa kanava, koska meillä tulee viikoittain uutta huippuvideomateriaalia tänne. Ja me nähdään ensi videossa. Morjens. Moi.